se oli sairaan kuluttavaa, se oli ihan kauhea, Mä oon itkenyt ihan hirveesti vasta 28-vuoteen mä opin rakastaa ja kunnioittaa itseäni. Duudsonien ja Mielenterveyden keskusliiton rajoilla podcast-sarja etsii julkisuudesta tuttujen henkilöiden kanssa rajoja, joita he ovat joskus joutuneet ylittämään ja myös oppeja siitä, miten kukin on löytänyt omat rajansa. Tervetuloa mukaan, tämä on Rajoilla, rajoilla podcast. Tervetuloa nyrkkeilyn Euroopan mestari ja Suomen ainut kultamitalitoivo seuraaviin olympialaisiin, eli Gustafsson. Veit meiltä sitten senkin toivon, kun päätit lopettaa nyrkkeilyn siitä syystä, että halusit olla muutakin kuin nyrkkeilijä. Niin kuinka paljon nyrkkeily sua kahlitsi? Ensimmäiset, kiitos, kiitos, kiva olla täällä teidän kanssanne keskustelemaan näistä aiheista. Ja mun on pakko tarttua siihen että en mä nyt ainoa mitä toivo ollut, että kyllä nyt muitakin on. Mutta ei niitä nyt kovin monta ollut, sinänsä se oli aika iso palanen sieltä kuitenkin, kuitenkin lähti. Mutta tota, kuinka paljon nyrkkeily sit kahlitsi mua, niin... Äh, nyt vasta niin kuin lopetettuaan sen tajuu, kuinka paljon se kahlitsi. Että tota, jotenkin mä elin niin siinä nyrkkeilyputkessa ja, ja tota, sen takia myös niinku sairastuinkin aika pahasti, koska mulla oli vaan, vaan se nyrkkeily oli niinku kaiken A ja O. Ja mä tavallaan unohdin vähän elää siinä välillä, enkä siis mitään vähän, vaan unohdin elää. Ja menin tosi niinku voittamiskeskeisesti, niinku, että halusin vaan menestyä ja menestyä ja menestyä ja se oli niinku kaiken tekemisen tavoite. Ja, ja tota... Se sitten, ja tavallaan myös niin huippuurheilu, kyllä se sinänsä kahlitsee, että se on aika säntillistä se arki pitää olla, että se treenaa kahdesti päivässä ja sitten sun pitää lepää, syödä hyvin, että sä oot niin kuin valmis siihen seuraavaan treeniin. Että se arki pitää olla sellaiset, mikä sataprosenttisesti tukee sun palautumista myös koko ajan. Ja mä oon oikeasti tosi monipuolinen persoona ja silleen, että mä tykkään tehdä tosi paljon kaikkea, niin siinä mielessä se niin kahlitsi tosi paljon, että sit mä olin vaan. Niin kuin, ja pistin myös itseeni vähän siihen loukkuun, että okei, että mä oon nyt vaan nyrkkeilijä sitten. Ja no mistä kaikesta sä niin kun koet, että sä joudut luopumaan tämän säntillisen elämän takia? Ja lopulta mä ajattelen, että, että se oli myös mun valinta. Että en mm. mä ehkä puhu niin kuin uhrauksista ja luopumisesta, että mä valitsin silloin sen nyrkkeilyn. Mutta kyllä se niin kuin silleen, että paljon tavallaan semmoista ihan... No mulla tuli heti mieleen, kun mä lopetin, että okei, että, että nyt, nyt niin kuin mä voin mennä laskettelemaan, että mä rakastan lumilautailua ja muutenkin vähän kaikki tämmöisiä lajeja, mitä ei viitti ihan tehdä, kun sä tähtäät huipulle sen takia, koska loukkaantumisriski on kuitenkin, no vaikka loukkaantumisriski on niin kuin koko ajan läsnä, mutta silleen, että ei viitti ihan ehdoin tahdoin niin kuin mennä johonkin rinteeseen ja sit voi, jos murtuu ranne jotain, niin sitten se on aina pois sit tekemisestä. Miltä se tuntui siinä hetkessä, kun sen lopettamispäätöksen teit ja yhtäkkiä maailma aukesi? Kun sä sanoit, että tajusit, että vitsi mitä kaikkea mä oonkaan missannut tässä. Joo, no tota... Se, se kuvasti tältä, että kun mä olin nyrkkeilijä, niin musta tuntuu, että mulla oli vaan niin kuin, pensaa valeltu tässä mun maan ympärillä. Sitten kun mä lopetin, niin mulla oli tulitikku kädessä, mikä palo vaan pienesti tässä. Ja sitten kun mä lopetin, niin mä heitin sen tulitikun ja vum! jäätävä roihu ympäri, niin tolt se tuntui, mm. niinku, että mä oon vaan niin mum, syttynyt palamaan ja silleen, että, no niin, et nyt mua niinku ei enää estä mikään, että mä voin tehdä mitä vaan ja mä voin mennä vaikka niinku Öö, tai tiedätkö sä, että ei tarvinnut miettiä sitä palautumista, että mä oon tosi energinen myös. Niin mä niinku tykkään tehdä ja menen sinne, tänne ja tonne ja nyt niinku ei ollut mitään silleen, että ei tarvinnut miettiä, että ah, nyt mun pitää syödä ja nyt mun pitää levätä, että mä oon niinku tuolla kunnossa. Ja, nyt mä vaan voin tehdä niinku, äh, miltä musta niinku ites tuntuu. Niin sä niinku räjäytit ne kahleet pois, mutta sä sanoit myös, että sä, sä et niinku halua uhriutua, se oli sun päätös elää sitä ammatti niinku nyrkkeilijän arkea niin mitkä oli ne sun suurimmat motivaattorit siinä ammattiuran aikana tai nyrkkeluuran aikana? Mikä sua motivoi siinä eniten? Joo, no siis mullahan motivaation lähde oli aivan väärä, eli mä oon aloittanut nyrkkeilyyn siinä mielessä, että mä haluan näyttää ihmisille, että musta on johonkin ja mä pelkäsin, että mä en riitä, jos mä en suorita ja voita. Ja niin kuin näytä sitä. Että kyllä se oli niin kuin mun motiivi nyrkkeillä se, että kuulkaa, että mä näytän, että musta on, musta on niin tähän ja mä, mä voitan ja... Ja, tota, ja se, että... Ja olihan sain... susta siihen. Oli, juu. Olet Euroopan mestaruuden. Se on totta. Mä voitin masentuneena Euroopan mestaruuden. <löshan> kyllähän, kyllähän, sitä. Siis ihmisen niinku sen psyykkeen niinku, se me psyyke on niin valtavan voimakas, mutta sitten kun sä vaan niinku käytät ja käytät sitä, kun tavallaan mäkin olisin niinku nyrkkeilyuraan käyttänyt sen mun kaikki fyysiset voimat jo niin loppuu, että mä sain enää lopulta vaan sen psyykkeen kautta niinku tsempattuu itseeni eteenpäin, mutta sitten kun mä olin niinku ihan totaalisen liian kauan ja liian pitkään sitä tehnyt, niin sitten tuli rotko. Niin sä sanoit, että puhut tuosta, että fyysinen puoli, sä oot ihan loppu, mutta sitten se on niinku se psyykkinen puoli, mikä sua niinku puskee eteenpäin, niin tollainen ammattinyrkkeily, sehän on paljon mielenhallintaa. Joks. Että sä pärjää tuolla tasolla, niin voiko niinku sanoa jopa, että se on niinku päästä enemmän kiinni kuin siitä fyysistä kunnosta. Joo, kyllä mä sanon aina, että se ketä... Niinku kenen pää pysyy kasassa voittaa. Et kyllä se on ihan niin kuin mentaalikeimi. Ja sitähän sen takia on just tulee tämmöiset tuijotukset ja tälleen, mitä just nimenomaan ammattinyrkkeilyssä, mutta mä tosissaan olen olympiatyylin nyrkkeilijä, mikä eroo siitä, mutta niin kuin just silleen, että kyllähän sen niin kuin psyykkeen koitetaan niin kuin romuttaa tavallaan sen toisen psyyke ja vähän pelotella niin semmoisella niin kuin tuijottamisella ja kaikella. Mutta mä oon sitten taas sitä mieltä, että mitä, mitä tota tiukemmin ja totisemmin koittaa tuijottaa, niin niin sen heikompi se on sisältä, että ne on vaarallisia, ketkä hymyilee ja on mm. iloisia ja on vapautuneita ja vapaa, niin ne on vaarallisia. Niin, no, se, niin kun on todettu, niin sä oot niin ja pärjäsit hyvin sun uralla, niin mitenkä sä, mitä, oliko sulla jotain tiettyjä tapoja, millä sä hallit sen sun mielessä? Öö, no ensimmäiset vuodet meni just silleen vaan, että oli ihan jäätävä se, että mä vaan niin kuin että haluu voittaa, että keinomilla hyvänsä, niin mä vaan voitan. mutta sitten tota huomasin, ja varsinkin kun tuli tota, toi pohjanoteeraus, tai siis se, että et masennuin ja oli, oli tosi, täytyy rakentaa tavallaan itsensä Uudestaan. Ja sitten mä olin just silleen, että tämä ei ole kantava tie, että jos mä haluan olympialaisia, jos mä haluan menestyä, niin mun pitää rakentaa identiteetti ihan johonkin muuhun kuin nyrkkeilyyn ja menestymiseen. Eli menestyminen ei ole sama kuin mun ihmisarvo. Eli jos mä häviän, niin mä en ole paska-ihminen. Eli koska niin mä sen koin, että jos mä voitin, niin mä olin, mut hyväksyttiin, jes mä oon voittaja, mutta jos mä hävisin, niin mä olin silleen, että okei mä oon paska ihminen. Että se meni, että koska mä, mä olin ka sen identiteetin niin kuin kasvattanut siihen. Mistä se sitten johtui tavallaan, että sulla oli näin väärinkurinen tavallaan tämä ajatusmaailma? Öö, siis mä koen, että tämä on tosi yleinen ajatusmaailma. Urheilussa ja just, että jos on tosi semmoinen voittamiskeskeinen niin kuin tapa ajatella ja siis niin kuin Suomessa on tosi silleen, että no katsoa nyt tuolle että kyllähän täällä niin kuin rakastetaan voittamista ja sitten niin kuin, jos hävitään, niin kyllä siitä niin kuin, saa kuulla. Että esimerkiksi mun joku, joku tota, naapuri oli silleen, että mä olin hävinnyt muutama viikko sitten, niin sitten se tuli mulle sanoa, hei sä hävisit muutama viikko sitten. Ja silleen, se ei huomannut, hei kiitos kun sanoit oikeasti. Mä oon ihan tosi hyvä. No, Puukkoa vielä käännetään jep, just sitä, että muutenkin oli siinä vaikeet. Mutta tota, niin, niin sitten, että miten mä sain niin kuin käännettyä sen mentaalikeimin oli se, että esimerkiksi Euroopan mestaruus, niin mä olin vaan silleen, että Mä oon tehnyt kaiken hyvin ja se tulee riittää niin pitkään kuin se riittää. Eli tavallaan mä päästiin irti siitä lopputuloksesta ja mä vaan elin sitä hetkeä ja koitin niin kuin nauttia siitä. Ja oli se kyllä niin mahtavaa, kun pääsin, olin finaalissa näin venäläisen vastustajani, että oli aivan paskan, se oli siellä niin, vähän niin kuin silleen, että huh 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 huh, ja sit mä, mä vaan niin kuin, mä naureskelin sillä, ja nikkasin vähän silmää silleen, että kuule kohta mennään. <tos> <tos> ja sitten mentiin. <coughs> Mut just se, että niin kuin, mä olin vaan silleen, että, että, että mä vaan nautein siitä tilanteesta. Mä nautein niin paljon, että silloin kun mä menisin kisoihin, niin mä olin silleen, että mun unelma olisi päästä venäläisen kanssa finaaliin. Ja sit mä olin siellä ja sit mä olin silleen, että tämä on pelkkää voittoa. Et ihan sama, miten tämä käy, mutta niin kuin, että tämä on pelkkää voittoa joka tapauksessa. Mä, mä teen parhaani, se riittää just siihen, kun se kuuluukin. Et lopulta mä myös sit niin kuin uskoin siihen, että kaikki menee oikein. Eli mä olisin myös paljon aikaisempaa jo halunnut voittaa Euroopan mestaruuden, mutta mä en ollut ihmisen vielä valmis siihen, koska mun motiivit oli väärät ja just, että se olisi voinut muuttaa mua ihmisenä ja näin, niin aika oli silloin oikea. Miten sä huomasit sitten tavallaan, niin että motivaatiot on väärät, sitten sä vähän niin uudelleen synnyit ja, mm. ja, voitit Euroopan mestaruuden? Öö, tota, No just siinä kohtaa, kun se oli, kaikki oli niin raskasta ja mä olin aivan loppu ja just tosissaan se masennus tuli niin kuin tosi, tosi, rankasti pintaan, niin sitten mä olin vaan, että, että ei tämä voi jatkuu näin. Mä niin kuin mietin, että ö, on oltava niin kuin, että ei urheiluuran kuulu olla semmoista, että mä oon ihan veitsen terällä koko ajan. Että semmoinen ihan tosi ohut lankavaa vie mua eteenpäin, että kun joku vähän töitä niin mä putoon. Niin tota, se niin vaan, että mun mielestä se, se tuntui niin väärältä, kun se tuntui niin pahalta. Hmm. Niin, siihän, niin, siinähän kävi niin, että tuota, loistokas ura Euroopan mestariksi asti, mutta hyvin pian Euroopan mestaruuden jälkeen sulle diagnosoitiin masennus. Joo. Niin, mikä tavallaan, mikä oli se herätys, että sä hakeuduit terapiaan? Mistä sä niin oivalsit, että nyt tässä on jotain? Joo, tota... Tosissaan mä tajusin, että kun jotenkin sitä on aina unelmoinut siitä niin kuin voittamisesta, arvokisojen voittamisesta ja vaikka toki olympialaismitali, niin kuin kultamitali oli aina se tavoite, mutta sitten silleen, että okei, okay, että niin kuin Euroopan mestaruus ihan jees myös tähän kylkee. Sitten mä huomasin, että okei, okay, mulla on tämä mitali ja mä voin huonoiten mitä koskaan. Että ei se, ei mikään ulkoapäin tuleva asia paranna sitä sisällä olevaa tyhjyyttä tai kuolioa tai kuollutta, niin, tai just sitä, että, että jos sä et sää sisältä voi hyvin, hmm. niin ei sitä mikään ulkopuolinen tee, mutta ihan hetkellisesti voi. Sitten on taas, vum. No joka tapauksessa sitten siitä taas niin kuin, sama meno jatkuu, ja mulla oli aika paljon silleen, että mulla oli, mä oli, ihan alipalautunut koko ajan. Me, me reissattiin aika rankasti, ja mun mielestä ei otettu tarpeeksi hyvin huomioon esimerkiksi, että lähdettiin jenkkeihin, oltiin siellä paikalle eri pari viikkoa, tultiin takaisin, ja suoraan Espanjaan kisoihin. Missään kohtaa siinä ei niinku otettu huomioon esimerkiksi, kun aikavuohykkeiden yli mennään, niin se vaatii aika monta päivää, palautuu ja sitten mm. heti treenataan heti kisoihin. No sitten mä hävisin siellä kisoissa tiukasti ja mä en meinaa niinku päästä siitä yli. Sitten mä tulin niinku kotiin ja mä, mulla oli siis ihan peruslääkärin tar, urheilulääkäritarkastus. Mä istuin se penkkiin ja mä itkin sillä tunnilla, että mä en enää jaksa. Ja, Ö, siitä sitten, niin mutta mä oon ollut siis tosi onnekas niin kun, tietyn tason urheilijat onkin meillä on hyvä verkosto, mutta se vaatii just, että sä oot, sä oot niin päässyt sinne verkostoon sisään. Niin, tota, sitten mut lähetettiin sieltä tota, olympiakomitean lääkärille ja sit sitä kautta psykiatrille ja sitten sieltä mä sainkin jo diagnoosin ja sitten asiat eteni tosi nopeasti ja sitten tämä tapahtui varmaan just 2018 syksyllä ja mä olin jo niin 2019 alkuvuon terapiassa. Ja oliko sun vaikea uskoa sitten tämä diagnoosi, että kuinka mä olen masentunut? Kyllä, siis mä en meinannut, mä, mä olin siis aivan päähän lyöty että en, mä en ole, siis hetkinen, en minä nyt voi olla masentunut. Että se oli niinku, mä en ollut koskaan antanut niinku itselleni sitä mahdollisuutta, että mä voisin olla masentunut tai muutenkin heikko. On, mä oon niinku kasvattanut itselleni tosi, tosi kovan kuoren, että niinku just silleen, että ja mikä nyrkeily tuki myös sitä, että tiedätkö, mitä kovempi, niin sen niin kuin, ja sitten että lyödään ja ei näyttää kipua, niin sehän oli ihan niin kuin, miksi mä olin itseni rakentanut, niin sen takia se nyrkeily sopi mulle niin hyvin. Ja tota, mikä se kysymys oli? Niin, mä... että oli, oliko sun niinku vaikea tavallaan ah, just... uskoa se, niin kuin se diagnoosi? Että niin se on... Euroopan mestari. Jaa. Tavallaan yksi iso tavoite ja unelma Jaa. on saavutettu. Jaa. Ja sitten sit, tulee tämä. Joo, että... oli. Siis oli se. Mutta sitten kun mä, niinku, mä lähdin ajaa sieltä Jyväskylästä kotiin, mä masentunut siis oikeasti minä vai... Mutta sitten jotenkin alkoi yhtäkkiä palaset loksahtelee paikoilleen, kun sitten mä olin monesti silleen, että ei tämä on minä. Tai jotenkin oli niinku silleen, että kuka mä oon ja missä mä oon ja mä en oikein niinku tuntenut itseäni, niin tota, sit alkoi niinku silleen, että joo, että sitten kun mä niinku vaan hyväksyin sen, okei, niin sitten mä olin silleen, että okei, tämä selittää ihan todella, todella monta asiaa. Ja tuossa on, on, varmasti se, että nimenomaan se, että mitä sä oot tehnyt nyrkkeelle, saat niin sä oot hirveän niinku huippuenerginen kaiken aikaa, kova tekemään, niin että sä oot niinku aina sellainen, että kova tekemään asioita, että kun ehkä Sellainen niin kuin stereotyyppinen käsitys masentuneesta ihmisestä Jet. on ihan päinvastainen. Se on just näin. Ja senkin takia oli silleen, niin kuin, että ei voi. Mutta sitten taas mun mielestä mitä loistavin esimerkki siitä, että äh, ku, niin kuin se, että ei masennuksella ole tiettyjä kasvoja. Että se menee niin, niin kuin, tietätä, että ei koskaan voi tietää. Niin, kyllä. Et ei masennus näytä tietynlaiselta. Se onkin siinä tärkeää, että jos sitä stereotypiaa katsoo, niin vaikea se on tavallaan, että yhtäkkiä uskoa, että okei, okay, hei, tai edes huomioida, että mun kameri voisi olla vasentunut. Tai jos se stereotypia on se, että sä et pääse sängystä ylös ja mikään ei tunnu miltä. mutta kun niitä masennuksia on niin montaa Jep. erilaista. Niin Miten se sun lähipiiri ja niin valmennustiimi otti tämän masennusdiagnoosin ja kaiken? No kyllä siellä niin kuin vähän oli sellaista, että, no, että ootko sä nyt vaan vähän väsynyt, että että et mahtaako nyt olla niin kuin masennusta ja näin, mikä oli vähän silleen, niin kuin, että Mä olin ihan, että ei ole totta, että niin kuin se oli niin kuin kauheata kuulla edes vähän niin kuin se, se, sellaista ajatusta, että ei muka niin kuin ota sitä nyt niin kuin tosissaan, koska ei kukaan voi oikeasti tietää muuta kuin minä itse. Ja sitten, että ei varmaan tuollaista niin diagnoosia saa kuitenkaan ihan silleen tosta hmm. Niin tota, Öö, mutta mitäs mun valmennus? Ei kai ne oikein mitään. Tai saako se tukea siihen sitten sen jälkeen? No siis sen, sen terapian, terapian ja urheilupsykologien kautta. Että niitä, mulla oli kaksi urheilupsykologia ja terapeutti. Ja tota, mm, muuten sitten, niinku... no siellä on ollut haastavia aikoja, mutta kyllä varmaan, niin kuin, ei sitä ole koskaan siis niin kuin väheksyttyä, eikä mitään sit niin kuin, ää, tiimin kautta, mutta kyllä se niin isoin tuki, kuitenkin tuli sieltä sitten ammattiavun. Avulla. Niin toivonut, että tuota, kuitenkin valmennustiimi ja kaikki se niin sun tiimi, ne on ne lähimmät ihmiset, jonka kanssa olet eniten tekemisissä, mm -hmm. olisiko niin toivonut, että heiltä olisi tullut niin isompi tuki? Heti alusta, että sitten ei, niin kuin, ei, ei vähäteltäisi. Öö, kyllä täytyy sanoa, että siellä, tota, mikä myös johti siihen masennukseen, niin oli osa tiimiä. Tai että, että, että se, niin kuin, toki mulla oli paljon kuormaa sieltä jo niin aikaisempaakin, mutta se, että niin kuin, siellä oli asioita tavallaan, että mulla oli hirveitä arvoristiriitoja ja muita niin kuin, tavallaan, mitkä, mitkä niin kuin, sitä taakkaa. Että tavallaan se oli ehkä se, se juttu. Niin kuin jotenkin itse kokee, että kyllähän se niin kuin tässä Elämän taipaleella, niin se, mitenkä sä jaksat eteenpäin ja mitenkä sä niin toivut niistä kuopista, mihin ne tässä vääjäämättäkin mm. astuu, niin siinähän on lähipiiri on niin kuin todella tärkeässä roolissa. Että jos ajattelee, että no, itse voin sanoa, että on niin kuin onnekas, että on saanut niin Dutsonin porukalla mm. tehdä kaikkea, koska siinä on, niin kuin on pystynyt jakamaan ne hyvät hetket, mm. mutta sitten kun on tullut niitä kuoppia. Niin siinä on aina ollut ne parhaat mm. ystävät, jotka on myös ollut valmiita kuuntelemaan. Se on tosi tärkeää. Et se niin kun... Ja on niin tosi paljon samaa, että kun sä oot mennyt tavoite keskeisesti, että nyt mä haluan tätä, nyt mä haluan tätä, nyt mä haluan tätä, ja sieltä on jäänyt se pysähtyminen ja itsensä kiittäminen ja halaaminen myös välistä. Yep. Ja silleen mekin mentiin tosi pitkään, että jenkeihin ohjelma tultiin välillä vähän Suomeen kuvaa, ja sitten taas jenkeihin painaa lisää yep. ja semmoinen, ja sehän ajoi meidän kaikki loppuun. Yep. Mutta onneksi meillä oli toisemme, ja me pää päädyttiin mm -hmm. Hakee, sitten taas hakeutuu ihan niin porukalla terapiaan, missä Joo. me vähän käytiin juuria ja muuta läpi ihan ja, tosi, tosi ja, hyvä. ja nykyään me taas tunnistetaan nämä huomattavasti paremmin Joo. ja tämä on ollut semmoinen jotenkin se vanha viisaus, että ei se kohde vaan se matka, Joo, journey niinpä, not the destination, näin. että tavallaan kun sä voitit Euroopan mestaruuden, mikä ei tuntunutkaan miltään, kun sä olit sitäpä sinnekin hakeutunut koko ajan sitten yhtäkkiä saat siellä, niin mitä seuraava? Joo, ja tämä on myös semmoinen, mitä mä uraltani vähän, niin äh, mulla mä kadun uraltani sitä, että mä en ole osannut nauttia, ja mua ei ole kannustettu myöskään nauttia kauheasti kaikista voitoista, että aina vaan, että no ei tämä mitään kuin tämä, ei tämä mitään kuin tämä, eli tavallaan aina seuraava, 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 tavallaan mikä ei riittänyt, ja mitä mä itse nyt, kun mä näen noita nuoria, tota, Mä koutsaankin vähän nuoria ja näin, niin mä aina sanon, että muista tekemisen ilo, kun se loppuu, niin loppuu kaikki. Ja muista nauttia tässä sun niin että, et tämä, on, niin on, tässä ja nyt. Että se, urheilu on niin sellaista, että se, se voi loppua kasvavaa. Mm. Että sä, sä voi tulla joku loukkaantuminen tälleen, että niinku just toi, että, että tekin olette vaan mennyt ja mennyt, niin se, että Samoin no, mä enkä ole paljon nauttinut, tiiä, että sä voitaisiin tälleen, kun sitten ollaan heti menty taas kotisalille ja peliä eteen ja heittää nyrkkiä ja et näin vielä paremmin, vielä paremmin. Ja kyllä se niinku tavallaan, että vaikka me, meidät hän vähän kasvatetaan myös siihen, että taas silloin, kun rauta on kuumaa, Jep. eli Jou. silloin mennään, mennään voitosta Jou. voittoon, mennään Jep. ohjelmasta ohjelmaan, mikä ikinä se on, eikä niin kuin, eihän meille opeteta sitä, että pysähdä, se Ei. saattaa olla, saattaa olla se niin paras Jep. Mitä sä teet itsellesi? Sä pysäytät, sä fiilistelet sitä mm. voittoa, sä fiilistelet mm. sitä, mitä, olet, niin, mitä sä oot saavuttanut, ja sen jälkeen taas lähdet sitten kohti sitä seuraavaa. Jep, just näin. Et sitten kun sen jättää pois, niin sittenhän se on pelkkää suorittamista. Jep. Onko tota, osaatko sä nykyään tunnistaa sit niitä uupumisen merkkejä, tai sitä, mitä sä et aikaisemmin, ja miten sä suhtaudut nyt tuohon masennukseen? Ja? Joo, siis. Ihan tosi hyvin osaan kuunnella mun kehoa ja mieltä ja huomaan heti niin kuin merkkejä. Ja sitten myös niin urheilu, kun mun keho, mun työkalu, hmm. niin tota, on tosi paljon osaan kuunnella sen viestejä ja, ja tota, menen sen mukaan. Et oikeastaan mä koen nyt, että mulla on yrittäjänä ö, paljon tota, paremmat mahdollisuudet niin mennä nyt ilman niihin kuoppiin, mihin mä menin urheiluuralla. Liian monta kertaa menin perseiden puuhun. Onko sinulla mitään konkreettisia esimerkkejä, miltä ne tuntui, mitkä on semmoisia rajoja, mitä sä oot itselle vetänyt, tai semmoisia, mitä sä tunnistat tuolta? Että jos rupeaa menee liian uupuneeksi, niin mitä ne on niinku konkreettiset asiat? Öö, mulla on niinku se, että ei meinaa nukahtaa, että hermosto käy vähän ylikierroksilla ja sitä, että mulla niinku usein niinku jaloissa tuntuu semmoista vähän niinku Voisi sanoa että jotain kasvukipu, mutta semmoista pientä niin kipeyttä niin sanotusti iltasin, niin se on niinku silleen, että hermosto käy niin ihan ylikierroksilla. Ja sitten ihan se, just se, että kun ilo loppuu hmm. ja se, että, että, se oma aika, että se on niin tärkeä, vaikka mäkin niinku menen paljon Sinne tänne ja tonne, mutta kyllä mä pidän huolen siitä aina, että mulla on itselleni aikaa. Mä haluan mennä metsään, mä, mä rakastan pyöräillä ulkona ja metsässä ja juosta siellä. Ja tehdä omiin juttuihin, niin että niitä vaan muistaa pitää siellä. Että vaikka kui kiva, että se on vähän just ne intohimo on muutenkin vähän kaksiteräinen miekka. Et kun tykkää siitä, mitä tekee, niin sitten ei huomaakaan, että et niinku, tavallaan niinku palaa loppuun. Että ei saa sitä... Öö, niin kuin töpselii seinään, missä lataat ittees. Että just, et mulla, missä mä lataan itteeni, niin on, on luonto. Ja mä rakastan ottaa kuvia tällä, että mä tykkään, niin kuin, että se on mun sitä omaa aikaa. Niin tota, muistaa just huolehtia siitä omasta hyvinvoinnista, koska myös sä et voi antaa kenellekään yhtään mitään, jos et sä ite voi jo hyvin. Tai voit, mutta se on, se on, niin kuin, se on tosi raskasta silloin. Mutta silloin, kun sä oot ite, niin full battery, että sä oot ihan tapissa, niin silloin että se on vaan tälleen, sä voit niinku heittää tästä. Niin ja, ja parha, parhaimmillaan saa nimenomaan se on, että kun, kun minä voin hyvin, niin ihmiset minun ympärillä voi kyllä, hyvin. Just niin. Ja tota, se on, se on hienoa, että sä oot oppinut tunnistamaan niitä rajoja. Sä oot myös niin kuin sanoa, että sä oot löytänyt näitä tapoja, mitkä on niitä sun tapoja sitten kun tunnistaa sen orastavan ahdistuksen, sä tiedät, kuinka, mm. niin kuin, mitä sä lähdet tekemään, sä menet luontoon. Mutta sä joudut jossain kohtaa tekemään myös aika radikaaleja päätöksiä näiden rajojen vetämisen kanssa. Sulla meni lähipiiri uusiksi. Joo, siis kyllä mä, tota, mä olin viime, 2020 alkuvuodesta, mä olin silleen, että et mä täytän 28, ja mä oon ansainnut olla onnellinen elämäni joka ikisellä osa-alueella. Sitten mä olin, että mikä, mikä auttaa siihen, että mä oon onnellinen. Ja se oli sairaan ö, kuluttavaa, se oli ihan tämä mä oon niinku, itkenyt ihan hirveästi, mutta mä tiesin, että mun on vaan tehtävä näin, jos mä haluan voida hyvin. Et ehkä silloin vasta 28 vuoteen mä opein arvostaa ja rakastaa ja kunnioittaa itseäni. Ja se oli niinku, parasta, mitä mä oon itselleni voinut tehdä. Se on just näin. Mutta mitä sä siis konkreettisesti vaihdoit kaveripiiriä vai liittyykö se tähän jo, urheiluun? Joo, no siis sekä että, että mä tein niinku isoja, mä asuin Tampereella, Tampereella tota, silloin viime vuoden alussa vielä. Mä lähdin pääkaupunkiseudulle muutin ja tota, mulla oli siinä, ö, päätin mun parisuhteen ja, ja tota, sitten niinku konkreettisesti vähän, vähän tota, että niinku, kenen kanssa Mä, tavallaan, mä tiesin, että mulla on, mulla on, tuttuja pääkaupunkiseudulla, mutta mulla ei ollut sellaista mitään muuta verkostoa täällä kuin, on niin kuin urheilu. Et sen takia se edellä mä tulin, että okei, että nyt mun, niin kuin, mulla on helpompi treenaa, kun mä oon täällä. Mun ei tarvi reissata tuossa helsinki tampereen väliin. Tota, mutta sitten kun mä aloin tosissaan niin kuin arvostaa itseäni, niin mulla tuli ihan todella nopeasti, aivan mahtavan upeit ihmisiä mun elämään. Ja nyt mulla on vaan niin kuin läjäpäin niin kuin niin ihan tyyppejä elämässäni, mikä, on ollut niin kuin, mikä oli myös, myös vähän sitä lopettamispäätöksiä tai silleen, että huomasit, että hei, täällähän on niin kuin oikeasti paljon muutakin, että tuli tuo korona että ettei päässyt kisoihin ja näin. Et kyllä, niin kuin korona on auttanut mua ihan hirveästi tavallaan just pysähtyä ja katsoa, että mitä mä oikeasti haluan ja elänkö mä sellaista elämää, mitä mä johdan ja missä mä voin hyvin ja mitä mä nautin. Ja sitten se meni siihen pisteeseen just, että mä niinku aloin vetää tosi raakasti niitä rajoja ja tota, sitten se tuli myös siihen, että okei, että Mulla itse asiassa meni siis toi selkä, mulla tuli pieni välilevy pullistuma selkää. Mä viikon nousin sängystä silleen, että mä niinku huusin. Ja mm -hmm. sitten mä olin silleen, että nyt on se aika, kun mun pitää todella, todella rehellisesti katsoa itseäni peilistä, että palveleeko nyrkkeily enää niin kuin mua, onko nyrkkeily mua. Ja silloin mä niin kuin tajusin, että mä elän jonkun muun unelmaa kuin itseäni, että ei, ei lopulta mä huomasin, että ei mulla ole olympia mitä oli ollut enää mun unelma, vaan mä halusin olla onnellinen. Se on mun unelma. Ja niin mä sitten Tein se on hieno, hieno oivallus tuo ja sitten myös niin kuin mun mielestä tämä kaikki, että tulee nämä aha, niin kuin aha elämykset näistä niin kuin ihmisistä ympärillä ja niin kuin ketä varten mä tätä elämää elän, minkälaisilla ihmisillä mä haluan itseni niin kuin ympäröidä. Se on hirveän niin rohkeeta. Rohkea päätös mennä muuttamaan jotain, mikä on varmasti ollut hyvin iso niin kuin osa sitä sun elämää. Mm. Että jotenkin kärjistettynä mä oon itse miettinyt omassa elämässäni niin asiaa, asiaa, sillä, anteeksi nyt kun sanon näin, karrikoida, mutta niin niin kuin jotenkin nuorempana, kun ruvetaan hakemaan sitä paikkaa omassa, omassa elämässä ja tulee ne ystäväporukat, niin siinä on tavallaan hirveän rajalliset niin kuin mahdollisuudet ikään kuin päättää, että kenenkä ihmisten kanssa ne kaveriporukat muodostuu, mm. mistä ne muodostuu. Mm. Ja sitten niin kun vasta myöhemmin aikuisella on niin kuin tullut sellainen elämästä. Nyt kun mä oon jo aikuinen, niin mun ei enää tarvitse niin hengailla kusipäiden kanssa. Exactly. <laughs> että nyt, mulla on, niin mä voin jep, valita, juu. että kenen kanssa ja mä siis olen. sä voit koskaan vaan valita, mutta onhan se nuorempaan ei, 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 sitä vaan ajattele ja sitä että se menee, että ne kaverit on vaan, ketä ne on. Ja, tai niin kuin vaan, että kuuluu porukkaa, se riittää. Mm. Niin sanotusti. Kyllä mulla, mulla oli pakko vetää tosi raju raja myös itselleni tuossa 30 välillä, kun mä huomasin, että mulla oli paljon semmoisia kavereita, joilla mä annoin hirveästi energiaa, ja mutta mä en sä saanut takaisin. Takas. Yeah. jossain vaiheessa mä ymmärsin ter terapian kautta ja mä uskalsin leikkaa. Ne napanuorat irti. Ja tänä päivänä mä oon ympäröinyt itseni hyvillä ystävillä ja Jarpilla. Niin, että se on kaksisuuntainen tie tietenkin, että saa ja antaa. Ja toi on ihan tai just silleen, että kun itsekin mäkin annan tosi paljon. sit huomaa, että ei vitsi, että mitä mä saan takas. Että mä vaan uuvun silleen, että kun mä annan. Niin sitten on silleen, että ei se voi mennä näin. Joo, no siis olet oppinut tunnistamaan rajoja, tiedät tav tavallaan tapoja, millä sä itseäsi eheytät, sulla on hyviä ystäviä tuota ympärillä, niin pakko kysyä yksi kysymys, että onko se niin kuin osa sun henkilökohtaista terapiaa, kun sulla on somessa tällainen alter ego kuin orvokki? <coughs> on, siis orvokki on, <coughs> orvokki on aivan mahtava. Ja se on just niin kuin semmoinen, lopulta orvokki on tosi ihanen minä että se on ilosanoma ja se kuule se ei välit paskan vertaa muista ihmisistä, kun hän tekee vaan mitä hän haluaa ja vähän helmaansa heilauttaa ja vetää pinkin mekkonsa kanssa ties missä ja tekee, tekee vaan mitä haluaa. Ja kannustaa ihmisiä elää rohkeasti omaa elämäänsä ja kuunnella sitä sydäntää. Että Orvokki antaa kyllä tosi paljon. Paljon ihmisille sellaista. Tota. Mitä oppeja saatat Orvokilta itsellä? Mä otan siltä sen, että jos mä meinaan. Mä oon siis tätä myös työstänyt itsessäni tosi paljon, mutta koska mä olen ihminen ja Orvokkihan on niinku supersankari, niin tota, välillä jos mulla tulee silleen, että okei, että, että mitäköhän nyt muut ihmiset ajattelee, Sitten mä oon näin. Ah, Orvokki heilauttaa sitä hamea helmaa, ja on silleen, että paskat muista. Ja sit mä oon aini, thanks. Oletko sä itse sen luonut no. vai se tulee jonkun terapian kautta tuommoinen työkalu? Ei, kyllä mä, joo, se, mä loin, loin sen itse ja siis mun toinen nimi on Elina Orvokki, niin siitähän se tavallaan tulee ja just se kun mä puhuin, että mun, mun on ollut siis vaikea näyttää mun herkkyyttä ja sellaista niin kuin, että mua voi vaikka sattua ja kaikkea, niin sit Orvokki on niin ollut mulla vähän sellainen, että no että että jos mä oon puhunut jotain hempeätä mukamasta tai jotain, niin et Orvokki on niinku ollut se tyyppi. Nyt se vaan tuli kesällä hahmoksi ja se, oli, se vaan niinku syntyi. Tämä on myös osa sitä mun vapautta, koska luovuus syntyy vapaudesta ja Orvokki on täysin sen, sen niinku tuotos, että mä vaan oon päästänyt tavallaan kaikki ideat, mitä mulla on tullut, niin mä oon vaan niinku tuonut ne ulos ja <laughs> sitten on Orvokki. Orvokki on tota yksi, yksi niistä luomuksista kyllä. Onko Orvokki semmoinen, joka sanoo sun unelmat myös ääneen, jota sä et ehkä uskalla sanoa? Öö, en en, en ole ajatellut tätä tota. ja Orvokkihan ei siis puhu, toki me kommunikoidaan, mutta tota. voi <laughs> <laughs> olla, joo sehän on hirveän tärkeää, että uskaltaa sanoa ne ääneen. Joo, siis kyllähän mä oon aina, aina uskaltanut itse asiassa sanoa, ne ääneen, mutta mulla on tällä hetkellä semmoinen, että kun nyt kun mulla oli tuossa, tiedätkö, yhdeksän vuotta, mä tavoittelin jotain, mitä mä en koskaan saanut, paitsi itse asiassa, siis mähän tavoittelin olympia Mitali, ja mun on pakko sanoa, että mähän sain nyt olympiamitalin, kun mä olisin siinä posselta ja ykkösessä sisään. Olympiastadionin joo, ei mennä siihen. <kärä> ei mennä siihen, poikki, tämä pitää <kärä> leikata. <kärä> Voitin siis olympiastadionilla, joten tota, niin olisi vaan ehkä pitänyt sanoa vähän spesifimmin sitä, että mä haluan nyrkkeilyn olympiamitalin, no anyway. <kärä> Mutta tota, tällä hetkellä mulla on sen ajan, että mun tavoite on vaan just niin olla onnellinen ja mun unelma sitä, että mä elän onnellista elämää. Ö, että mä koen jopa tällä hetkellä, kun mulla on niin jotenkin maailma auki, ja nyt, että et mikä, mikä musta tulee isona, että kun mä voi olla ihan mitä vaan, mulla on semmoinen uskomus, että mä voin tehdä mitä vaan. Sähän niin, tota, voit tehdä niin ihan kuin, mitä vaan. Se on just näin, ja tota, sen takia mä en halua myöskään nyt ottaa jotain yhtä tarkettia, mm. että se voi niinku sulkea ovia, kun mä haluan pitää nyt kaiken auki, että en mä tiedä, että mulla voi tulla huomenna joku soitto, tiedätkö, mikä vie, mutta mua on ihan johonkin eri suuntaan. Tai sille, että mä haluan olla avoin elämälle. Joo, no siis nyt on, elämä on auki. Niin on. Viime vuonna 2020 tuli se päätös, että nyrkkeilyura loppuu. Joo. Niin mikä oli ne niinku viimeiset niitit siinä, että nyt, nyt tämä niinku tie on katsottu? Öö, mä, mä, palaan 2019 vuoteen, koska tota, mun leikattiin öö, mun käsi, mun kyynärpää. Täällä on, nä, näkyy, ja siis mulla ei toi käsi mene suoraksi. Että se jää vähän vajaaksi. Kyllä se nyt on niin kuin aika suorassa, mutta ei se Joo, se nyt on vähän häirinyt joo. mua tässä kaiken joo, just mä tätä, en ole että se ei, joo, mä ymmärrän. Anteeksi, mä koitan piilottaa tätä. <laughs> <laughs> ja tota, mut leikattiin tota Euroopan kisojen jälkeen tämä käsi taas. Mä oon ollut niinku neljä vuotta peräkkäin yli saman päivän melkein leikkauspöydällä. Että niitä alkoi tulee niinku joka vuosi. Sitten kun käsikirurgi sanoi vähän sille aika tylysti, että hei kuule, kanda miettiä, että toi ei niin montaa vuotta vuotta niin kuin nyrkkeilyä kestää, että et se menee niin kuin käsi paskaksi, ja se joudutaan leikkaa uudestaan, siellä, siellä, on niin kulumaa ja noin luut kolisee tuolla yhteen. Ja silloin mä muistan, että mä oon miettinyt niin kuin tosi tarkasti muutaman kyyneleen tirautin siinä, että okei, et onko nyrkkeily niin tämän arvosta, että mulla tavallaan pienenee koko ajan mun Mun, mun raajoissa on koko ajan niin kuin vähemmän liikkuvuutta, niin sanotusti mulla oli muitakin vammoja jalassa ja näin, niin tota. mutta silloin mä ajattelin, että ei, että on se, että kyllä mä en nyt koukkukädellä että ei se nyt mua haittaa, että kyllä se, sit mä vaan niin kuin, sen vähän tosta, niin hyvä tulee. <töksii> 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 Mutta sitten tosissaan mulla tuli niin kuin tuli just toi, sit myös kun pääsi 2020 siihen vapauden makuun, että kun koko ajan tiedät, että sä niin voit vaan paremmin ja paremmin ja niin teet niin kuin susta tuntuu hyvältä, niin tota, se oli myös siellä pohjalla ja sit se, että mulla tuli se välilevy, pullistumaton selkää. Ja koska mä oon niin energiaan liikkuva, niin mä olin silleen, että nyrkkeily ei ole niin arvokasta, että mä menetän mun kyvyn liikkuu. Että se ei todellakaan ole. Että mieluummin niin kuin tässä nyt sitten hyvä, hyvä saa aikana. Sitten sit mulla on kysytty tällä että no, että tiedät sä, että sulla on näin lähellä, että sä et tee historiaa ja tuo niin kuin himaa. Sitten mä oon silleen, että mä oon myös näin lähellä menettää mun liikkumiskyvyn. Sitä mä katuisin. Mm. Se, sitä mä katuisin. Että se on 50-50, niinku en voi tietää, mutta mä en halunnut ottaa sitä riskiä, että mä menetän mun terveyden, kun mä ö, kuitenkin urheilu on vaan osa elämää, se ei ole elämää. Tai tiedätkö sä, että meillä on täällä elämä elettävänä. Urheilu on vaan niinku ihmisten keksimää leikkiä. Oisit sä jatkanut nörkeilyä ilman näitä fyysisiä vammoja? Olisin. Että kyllä, toin tuli niinku päästää, mut tavallaan pois, pois siitä niinku miss missä niinku ehkä en halunnut enää olla, mutta näin se keho ja mieli toimii yhteen. Eli kun se ei enää palvellu mua, niin kyllähän se mun keho anto koko ajan, siis monta vuotta ja antanut merkkiä, että hei, ei nyt olisi tässä, mutta mä oon vaan, ei, ei, älä, älä, älä mene muualla siitä, älä, älä puhu mulle. Niin ehkä niitä ilmassa olevia merkkejä pystyy niin kuin tiettyyn pisteeseen asti sä pystyt niin kuin sivuttamaan ne, yep. kunnes se menee, se Juu. menee pikkuhiljaa Juu. pahemmaksi. Ja... Jep. Et mä olisin, mä, olisin, nähnyt sen tilanteen näin, että jos en mä olisi nyt tohon tarttunut ja kuunnellut, niin mun selkä, mä kun, ja mä olen sen hyvin kuntouttanut nytkin, että mulla ei ole mitään ongelmia, mutta niin se, että nyrkkeilyssä mun piti koko ajan muutenkin saada voimaa lisää jalkoihin, eli enemmän rautaa selkää, koko ajan enemmän ja enemmän, niin kuin lääkäri mulla sanoi, että jos sulla on ihan normaali urheilija selkää, että siellä on niin painaumaa, on niin kuin, että sanoisi niin väleissä, mä oon vaan silleen, että ei vittu. Onko tämä normaali? Ei, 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 mun mielestä ei ole, että kyse on siitä, että mä oon vaan treenannut niin kuin liian kovaa ja palautunut liian huonosti, että sen takia siellä on tietäjä ja ei ole katsottu tekniikan perään enää. No nyt tänä päivänä, minkälaisia rajoja sä vetäisit kaksikymppiselle Elinalle, joka nyrkkeilee? No mä sanoisin sille ensinnäkin, että Elina... Horvokki Gustafsson. Sä olet riittävä just tollasena ja sun ei tarvitse todistaa ja näyttää kenelläkään muu, niin yhtään mitään. Et sä olet arvokas just tollasena, kun sä oot. Ja tota, myös se, että älä, älä lähde, tota, ensinnäkin sun ei tarvitse olla kehässä kaikkien kanssa, että siis, niinku, Suomessa on jotenkin semmoinen ihmeellinen tapa, että täällä tavallaan niinku, heitetään sut kehää ihan kenenkaan vaan. Et mä oon ollut niin ison painonnostajan miehen kanssa kehäs, mä oon ollut 130-kiloisen miehen kanssa kehäs, mä oon ollut tosi kova lyöntisten kanssa. Ja että et noi on niinku, sellaisia, mitä ei, ei ihan turhaa, et koska ketä se palvelee? Hmm. Ei, ei oikeasti vaan yhtään ketään muuta kuin ehkä mun mieltä siinä, että okei, että nyt kun mä olin tonkaan, niin sit tavallaan niinku, naiset tuntuu sille, että kun on niin sama sen ja sama koko sen kaatyyliin niin sitten se on niinku helpompaa. Mutta ei se niin kuin, toi, toi on, tosi vaarallista leikkiä ja sitten toihan menee äkkiä pahoinpitelyn puolelle. ja toihan on siis ulkosta painetta myös aika paljon Jep. Ja joo. mitä sä niin, niin sanoit, että kun tämä lopettamispäätös sitten kaikkeen jälkeen tuli ja onneksi kun... Onneksi teit sen. Nyt kun sun kanssa juttelee, niin oikea päätös varmasti ollut. Niin, niin, tota, niin minkä, kuinka siihen suhtauduttiin? Kuinka valmentajat suhtautuivat? Kuinka ihmiset niin suhtautuivat tähän? Nyt Elina ei tehnytkään historiaa. Jep, äh, tota, siis sehän oli ihan kammottavaa kaapista ulostuloa niin kuin koko ajan, Mut luojan kiitos, mä oon tehnyt sitä ennenkin, niin mä olin jotenkin <coughs> niin kuin silleen, <coughs> niin kuin, ja yes. Tuttu juttu. Jep, mutta tota, oli se niin kuin, että aina olit vähän, ah, no niin seuraava, mutta kavereille, kun mä sanoin, ne oli kaikki vaan silleen, että Sä teet just niin kuin susta oikealta tuntuu, että hyvä, kuulostaa hyvältä, että sieltä ei tullut mitään. Ja tota, öö, oli niin kuin tosi silleen, että yksi koutsi oli jo niin kuin se, oli, se, sanoi mulle itse asiassa 2019 alkuvuonna, että, että se juna taisi mennä jo. Sitten mä sanoin, että ei mennyt, mä juoksen senkin. Ja tota, tai tavallaan on vähän niin kuin, on, on, nähnyt, kun se on seurannut mun uraa tosi pitkään. Öö, ja tota, Sitten mun koutsi, lajikoutsi oli silleen, että, joo, että hän ymmärtää, että ei tätä voi kyllä niin kuin pakosta tehdä, että, et nyrkkeily on kyllä semmoinen laji, että, et ei, ei, sitä voi tehdä, jos et saa sydämellä oikeasti siinä mukana. Et se, se, on kuitenkin niin raskas ja vaativa, vaativa laji. Ja tota, Mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä sieltä sit sai vähän niinku silleen, myös, myös, sitä kyseenalaistamista että no on jatkanut ja, ja tota, mutta mä olin vaan silleen, että ei mun tarvi, en mä, en mä enää jatka. Mistä löysit sen voiman vetää noin tiukan raja? Vaan just se, niin kuin mä sanoin, että kun mä oon päässyt siihen vapauden makuun, niin se maistuu vaan niin hyvältä, että mä vaan silleen, että kuka ei pilaa tätä multa nyt ja sitten mä olin, mä, sit mä olin vaan niin, mä olin niin sinut sen kanssa. Ja siis mä oon niinku tehnyt tuota työtä myös, ei se tullut päätös näin. Että kyllähän mä oon valmistautunut muutaman vuoden just niinku terapian kautta myös siihen, että sitten kun tämä loppuu. Ja mä oon aina niinku sit puhunut tuossa noin paljon, että sitten kun urheiluura loppuu, niin sitten mä voin tehdä mitä vaan. Että kyllähän mulla oli ehkä vähän semmoinen niinku kaipuu myös silleen, että no mitä se mitä vaan sitten on. Että joo, vähän kutkuttaisi niinku kutkuttaisiin mennä niinku kattelee, mitä se on. Oliko tota oliko sulla se plan B valmiina? Ei. Että mitä se muu? Ei ollut? Ei. Ei Tipui, ollut. Susta siltä, että sä tipuit tyhjän päälle? Ei, koska mä aloin heti tekemään. <laughs> mä, multa meni pari viikkoa, mä pistin nettisivun ö, friendin kaa pystyyn, se auttamaan. Tota, mä, mä vaan ajattelin, että okei, okay, että mä niinku et no mitä mä nyt voin alkaa tekemään, ensihätä on se, että mä alan niin valmentaa tai siis ohjaamaan ja just teen niinku yksityistunteja tällaisia. Ja tota, niitä on nyt sen verran paljon, että mun ei tarvitse edes mainostaa enää, että kerran kun tulee mun treeneihin, niin tota, tulee niinku niistä. Ja, ja tota, et... Kerran kun tulee sinne, niin pois ei pääse. Just näin. Mutta tota niin, niin, kuinka pitkään sä, tavallaan sä olit valmistautunut tuohon päätökseen lopettaa mutta sitten nimenomaan tämä tuli, tää nämä kaikki valmennukset tuli hyvin ja firmat pistettiin pystyy hyvin pian heti niin lopettamisen jälkeen. Niin pystyykö siis huippu olemaan plämpiä? Öö, mun mielestä pitäisi olla plämpiä, mutta mut siis mulla ei ollut plään piitä, mutta mä oon tosi nopea ihminen. Siis että mä teen mun siirrot aika nopeasti ja mä en jää tulee makaamaan. Että mä oon vaan, että okei, nyt täytyy vaan tehdä jotain. Mutta siis niin kuin mä sanoin, että sitten kun mä aloin kasvattaa sitä identiteettiä minuun, kuka minä olen, mitkä on mun arvot ja näin, niin tota, sitten se on niin kuin silleen helpompi, että mä en ollut niin kiinnittynyt siihen, että mun identiteetti on yhtä kuin nyrkkeily. Niin mitäkään, paljonko se vaati duunia, että sä pystyt rakentamaan sinut itsesi uudestaan siitä, että Elina Gustafsson ei ole pelkästään nyrkkeilijä. Kaksi vaan vuotta. Kaksi vuotta. Mm, se on se aika se... nopeasti kuitenkin silti rakennettu, kun jos sä lähdet nyrkkeilijä minästä ja sitten tutustut itseesi mm -hmm. ja rakennat uudelleen mm -hmm. tavoitteet ja maailman ympärillesi. Mä myös koen, että nyrkkeily on pistänyt mua niin paljon niin kuin selkäseinää vasten. Ja niin kuin mä jo sanoin, siis mä oon tosi nopea persoona. Mä, mä, niin mä menen nopeasti eteenpäin ja mä niin kuin prosessoin ja käsittelen aika. No, mä oon niin kuin nopea liikkeissä, että se on myös, mun terapeuttikin oli silleen, että sä, sä, oot kyllä tosi nopea. Että mä menen niin kuin, tavallaan sisäistän, ja, mutta mä en oikein tiedä sitten, että mistä tavallaan johtuu, mutta ehkä myös se, että on se elämän halu ja elämän nälkä siellä kuitenkin koko ajan, mikä vie mua eteenpäin. Ja sitten se, mikä on ollut mun vahvuus aina, että mä oon aina mennyt niin kävelly eteenpäin, vaikka mä olisin välin nähnytkään, mihin mä menen. Ja mä oon välin ihan kontannut eteenpäin. Enkä mä nyt tarkoita sitä, että, nyt, että viimeisillä voimilla konttaan, vaan se, että et edes niillä pienillä askelil mennä sitä kohti, mikä tuntuu hyvältä susta itästä, välittämättä siitä, mitä muut sulle sanoo. Eihän mua katsottu hyvä katsottu hyvää. Mä oon jo kahden vuoden välein vaihtanut valmentajaa. Tuolla noin jo lehtimiehet oli silleen, että juu Elina on hankala, hankala kuulee urheilijaa, että joo tuskin pystyy se ja sekä sitä valmentaa. Mutta kyse on vaan siitä, että mä koin, että sillä urheil... valmentajalla ei ollut mulla enää mitään uutta annettavaa, se ei kehittynyt mun... mun niinku rinnalla, mm. niin kuin valmentajakin pitää kehittyä, Ain aina puhutaan siitä kehittymisestä, mutta se valmentajan kehittyminen on ihan yhtä tärkeää. Sitten mä ajattelin, että okei, okay, tulee ei mulla enää mitään annettavaa, mä haluun mennä eteenpäin, mä haluun menestyä vielä, Mä haen sen uuden reitin. Sä saatan ainakin määrätietoinen. No täytyy ja vaan. sanoa, että joo. Onko ketä sit siinä uuden suunnitelman tekemisessä, Plan B tekemisessä, ketkä oli avainhenkilö? Saitsä niin urheilupsykologilta, terapeutilta apua siihen? Öö, no siis kaikki lähetään tuli kovin yllätyksen, niin kuin se tuli mullekin siis. Oikeasti kyllä mä niin kuin yllätyin siitä, että et sitten mä olin vaan, että ei, et kyllä se nyt oli muuten tässä. Ja tota, öö, mut mun manageri kautta, neuvonantaja kautta, ystäväni, niin se, tota, se on ollut ihan avainhenkilö, että ilman häntä mä en olisi uskaltanut ehkä hypätä ihan näin rohkeasti. Mutta kun mä tiesin, että se seisoo mun, mun rinnalla, ja sitten mä kerroinkin siltä aika nopeasti, ja mä sanoin siltä näin, että tota, ö, koska mä saan pudottaa sul pommi, sitten että heti, koska sä lopetat. Sitten mä olet nyt heti. Nyt ja sitten sit, sit mä aloin jo vähän silleen, <laughs> kun mä oon oikeasti taistellut tässä, sitten sä ei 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 sun tarvi kaikki on hyviä, tuli halaamaan mua. Ja niin vaan, okei, nyt vaan suunnitelmat uusiksi. Joo, ihanaa. Joo, se, oli niin tärkeä. Ja mä oletan, että toi ihminen on edelleen sun lähepiirissä. Hän on edelleen kyllä, mä kutsun ihan sitä mieheksi. no hei, vielä tähän loppuun, niin kerro meille, että mitkä on ollut sun elämässä ne isoimmat asiat, on vaikuttanut siihen, että meidän edessä istuu juuri tuollainen Elina Gustafsson. Kyllä se on, ne on ne kaikki ja täytyy sanoa, että ehkä myös ne rankimmat asiat just, on vastoinkäymiset. Siis kaikki vastoinkäymiset, mitä on ollut niin kyllä niiden kautta. Oppii, kun mä valitsen sen, että mä en uhriudu tähän, vaan mä otan vastuun tästä ja niin kuin mä otan vastuun siitä omasta onnesta ja omasta itsestä ja siitä tekemisestä. Enkä jää märehtiä just silleen, että voi voi, kun mulla sattuu nyt tääkin ja tääkin ja tääkin. Niin tota, kyllä mä sanoin, että vastoin käymisten kautta oikeasti tota, sitä, sitä, oppii niin kuin nauttimaan sit siitä elämästä, kun pääsee sieltä ylös. Ei se helppoa, ole, ei missään nimessä, mutta sitäkin arvokkaa. Tai siis niinku se, se vaan se tunne, kun sä pääset sen yli, niin se on valtava. Tiedätkö, sä oot ihana, pystyvä, lahjakas, mahtava ihminen. Kiitos, että olit vieraana. Ihan mahtavaa, että mä vieraana. Kiitos, Kiitos. teille.